No terve! Ja nyt me lähdetäänkin yhdessä katsomaan, että mitä täällä Titinallen talossa tapahtuu, vai mitä? Joo. Ja mun nimi on Riitta. Susanna, Maija, Minna. Joo, ja ketähän kavereita tuolla ruudun toisella puolella voisi olla? Santtu, Pekka, ketäs Anu, Anna, Anne. Vaikka kuinka paljon. No niin. Ja kuulkaa, nyt kun me päästiin näin rytmitysten alkuun, niin ruvetaanko rytmittämään yhdessä ja laulamaan semmonen kaikurytmileikki? Joo. Mut mikä se kaiku on? Jos sä sanot hei, niin se vastaa hei. Jos sä vastaat hei, niin se vastaa. Ihan hienosti te tiesitte. Ja nyt mennäänpäs leikkimään. Noin, otetaas rytmitassut valmiiksi. Mut hei, mikäs me tarvitaan? Säästäjät. No säästys ja sitten, että missä viipyy säästys? Meidän laulun rytmitys. No terve Rami, ja sitten mennään. Ta ta titi ta, titi ta putta. Ta ta titi ta, sille vastaa ta. Riitta tässä taputtaa, rytmit uudet tassuillaan. Kuuntelepa tarkkana, ihan niin kuin porkkana. Ta titi ta ta, Riitta taputtaa. Ta titi ta ta, sille vastaa ta. Maija taputtaa. Ta ta titi ta, sille vastataan. Susanna tässä taputtaa, rytmit uudet tassuillaan. Kuuntelepa tarkkana, ihan niin kuin parkkana. Titi titi ta ta, Susanna taputtaa. Titi titi ta ta, sille vastataan. Minna tässä taputtaa. Oi, miten mahtavasti te rytmititte. No niin, olipa aika kuumat löylyt vai mitä? Joo. Hei, katokaas, täällä on käynyt joku tuomassa viestejä. Ketäs vieraita meillä on tulossa? Iida! Oho, onkohan muita vieraita? Marianne. No Titinallehan sanoi, että tänne pitäisi tulla vieraita ja... Hei, katokaas, ikkunasta näkyy. Menkääpäs te istumaan siihen sängyn laidalle. Menkääs istuun tohon noin. Mä otan vieraat vastaan. Mä otan sen. No terve. Sieltähän meille tulee Iida Paavilainen. Terve. Ja Marianna Turunen. Terve. No terve. Ja istukaapas vaikka siihen, niin istuppas Iidassa vaikka tohon noin. Iida, tuu tänne. Ota Nalle mukaan sieltä. Noi, kerroppas Marianna, mistä päin sä oot tullut? Porista. Porista, mistähän se Pori on täällä Titin kartalla? Tuolla. Ja tiedättekö mitä? Toi Iida tulikin aika kaukaa Ruotsista. Mä tulin huikunta Ruotsista. Ruotsista, kyllä. Elikkä ihan meren poikki. Sä oot tullutkin laivalla vai mitä? Hienoa. Ja nyt kuulkaas, tulkaas tänne. Iida, voit istua tohon, niin Marianna esittää meille ensin Titinalle laulun jooka. Ja me muut kuunnellaan. Titinalle rytmittää, rytmittää, rytmittää. Titinalle rytmittää, käsillänsä rytmittää. Titinalle rytmittää, rytmittää, rytmittää. Titinalle rytmittää, jaloillansa rytmittää. Titinalle rytmittää, rytmittää, rytmittää. Titinalle rytmittää, pepullansa rytmittää. Hienoa Marianna, kiitos. Ja sitten Iida esittää meille lorun, eikö vaan?
Titina ole suloinen, asuu hienossa talossa, missä on monta kerrosta sekä muita nalleja. Hienoa, kiitos Iida. Ja nyt kun me ruvettiin näin hienosti rytmittämään, niin leikitäänkös, että missä on peukalo? Tulkaa istumaan tänne. Anna se mun nalleen. Noin, tuu tänne istumaan, Iida, tule säkin. Noin, kiitos. Iida, voit istua. Tuus mun syliin tänne, näin ei mahduta. Tähän näin. Ja sitten kysytään, että missä on peukalo? Pannaas peukalot piiloon. Pannaas nallet tänne piiloon ensin, että me saadaan leikittyä. Noin, ja sitten peukalot piiloon, ja missä on peukalo? Missä on peukalo? Missä on peukalo? Täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvä. Juostaan pois, juostaan pois. Missä on koko käsi? Missä on koko käsi? Täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvä. Juostaan pois, juostaan pois. Missä on silmä? Missä on silmä? Täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvä. Juostaan pois, juostaan pois. Missä on korva? Missä on korva? Täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvä. Juostaan pois, juostaan pois. Missä on jalka? Missä on jalka? Täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvä. Juostaan pois, juostaan pois. Hienoa. Hei, mutta katukas. Täällähän nallet on jo ihan väsyneenä. Pitäisköhän meidän nukuttaa nallet? Pitääkö? Kyllä ne on saunonut ja nyt mitä se Maijan piti kysyäkään? Kuinka nallet näkee unta? Pörrö tassut hiukkasen heiluu, karva tupsu kuonolla keinuu. Mitenkä nallet näkee unta? Pörrö pylly tyynyyn päin, pehmoiset masut vierekkäin. Mitenkä nallet näkee unta? No, tassut pitkin peiton myötä toivottaa sinulle hyvää yötä. Hei hei! Hei hei!